No niin, terve rakkaat seuralaiseni. Ja nyt sitten arvostellaan kaikki Lego Ninjago-hahmot. Kuva noita. iPhone 16. Menikö tää sun rämäpää arvosteluun? Ei vaan Lego Ninjago-hahmo arvostelu. Kivi Milous puhelin. Ensimmäisenä meillä on täällä Kai. Kai. Tuli ninja. Richer Man. 5/6. Sitten meillä on Jay. Sininen ninja. Jolla on salaman voima. Hän on todella hyvä. 4/6. Sitten on Lloyd. Liian seksikäs. 0/5. Sitten on emoutunut Cole. Hän onkin todella huono. Sitten on Zane. Zane, tämä botti. Hän on todella kuuma ja seksikäs. Hei, siellä on se tyttö, se. Kuka se on se? Nia, täällä on. Joo. Okei! Ja alku vispaa. Ja sitten on Miko from Brawl Stars. Näkyy mitä tapahtuu. Sitten on Sensei Wu. Ja Lordi Garmadine. Ja Morrow. Ja jälleen kerran Sensei Wu. Ja sitten tulee Misako. Ja sitten tää tulee vielä lisää personeita. Tää tulee Kai. Ja Cole.